Jaikku saisi pistää nyt kunnolle. Pelo siihen tippu vittu. Se tippu. Nyt on tiukkaa, nyt on tiukkaa. On se Lykrakin mennyt noukkoon silloin? On se vissi. Aamu. Tuka on Lykrakin. Ai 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 ai. Ei oo kitse. Mistä Timi on? Tuos. Kiva katto. Timi Tappo. Ai se on Lykrakin. Ai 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 ai. Pettu on hyvä! Jaukku voi. Eikö se ole yksi kolone? Oli. Se vei yksi kolone. Joo. Hyvä team. Nyt se ei tyrkää.